kanssa tuonne ylös. Niin, ettei jäänyt jotenkin epämääräiseksi, niin ketkä nyt olis tulossa huomenna harjoittelemaan. Monailtako se olla? Mä voin tulla kanssa. Sama. Kivi ehkä. Miksi? Kumpa? Jone. Joo, no eikä me sillä saada jo hyvät sitten. Sen kun tekee reissu hommaa, niin mä kaitelessa vaan viikonloppuisin kotona muutenkin. No. 400 metriä vielä vestiin. Saanko tästä aseet ulos jotenkin? Kontrolli ei tee mitään. Se tai joo, ei me saakka. Kokeile tuota numpadin nollaa. Kun no, toisella vuonnassa niillä on kaikki pyssyt siellä ulkona, mutta mä en saa jostain. Se oli joku erikoinen näppä. Se ei ykköstä. Ykkönen. Mä en saa sitä pois enää. A2, joo. Se on sit siinä. Sitten kyllä Skyline aikki vasta pohjoiseen. Joo, ei se mitään, siellä menee yksi vaunu, mennään vaan perässä. Eli käytännössä se on se nappi, joka takaa on pääase valinta. Ykkönen, kakkonen tai kolmonen tai nelonen tai... Ykkö semmoista pääase ja kakkospistolia kolmosessa. Sitten kun on vain 20 kontrollia. Tästä tekee ton kylän muuten. Suoraan paina kerran G. Nordis on toi vanatin kylä, mutta onko siellä mitään? Se on toinen kylä, joo. Se oli mun mielestä yksi auto. Se on varmaan spawnista jäänyt. Eikä aina siihen kylä ole spawnin. Sitten näkikö sitä tuonne Sanakbariin asti vai? Kyllä mun mielestä. Herra Jumala. Ei ole näissä tota niin, sahtorilla tiedoksi näissä vaunuissa ei sitten mitään optiikkaa. Selvä, joo. Seuratkaa ykköstä, jossa on edes. Tästä kuvakulmasta näyttää, että kuka nyt onkaan tuossa noin katsomassa kiikarilla, niin että se ei olisi kaljaa. Ehkä se juokin. Nyt ollaan tosi lähellä oomia. Kakkonen oomilla. Useita vihollisia havaittu, jos... Se on suunnassa 20. Niin ne on siellä. Mäkin 200. Ne on kilo kympillä, joo. 14. Eikö se joku sitä yksin? Tulee meidän perästä. Kakkonen. Lähetään varmaan heti, kun ykkönen menee tuossa. Joo, niin ne sano. Onks toi Attila, joka huutaa tuon edessä? Taitaa olla. Joo. Tuunareet! Ainoa puu mäessä suoraan päin. Joo, eli... Se kuollut kuuluu. Kyllä. Kakkonen liikkuu. Varo kivi kerralla. Aloilla vihollista. Oho. Älä kaada. Vähän peräluista. Voiko nää kaataakin? En tiedä. Kokeillaan. Onko tulivapaa, jos näkee vihollista? On tulivapaa jo. Luulen, että me paistetaan nyt niin selvästi täällä, että ne menee takaisinkin ampuu. Joo, kai sitten pitää lähteä rautakauppaan jonnekin välissä. Siiri. Klikkailee itsekseen.
mulla on 5% akku jäljellä, katsotaan loppuun varmaan kohta. Mullakin on akullinen, mutta otin sen pois, kun mä oon pitänyt tätä koko ajan piuhas kiinni muutenkin. Joo, mulla on langattomana se, niin katsotaan. Sitten kun mä seisot tossa paikallaan, niin tiedätte mitä käy. Mä oon hakemassa pattereita jostain. Pelaat sit vaan näppis sen niinku duumiin. Joo, siis... Kakkonen VP1. Kova peli. Ootteko pelannut sitä uutta duumia? Joo. Se on kova. Se oli kyllä ihan asiallinen, positiivinen yllätys se yksin peli siinä. Se on paras soundtrack ikinä. Joo. Missä meidän VP2 oli vaan? Tää se on nuon kalkorvasta. Tää pitkin vaan. Seurataan ykköstä niin pitkään, että... Olisiko toi Sierra 1 etelään, niin mennäänkin suoraan pohjoiseen. Varmaan kannattaa mennä tietä pitkin, niin helpompi tohon risteykseen ja siitä sitten tohon oikealle. Okei. Okay. Joo, pumpaa jättää. Joo, tietä pitkin vaan. Paitsi sit kun päästään lähemmäs, jos maasto näyttää paremmalta tulla sieltä etelästä, niin sit asia erikseen. Kertaa vaan. Ka. Kakkonen Sierra 1 Southwest 200. Eli nyt jalkautetaan johonkin mäkeen tuolla Northeastissa. Joo, tuossa on toi kivi, niin eikö se ole ihan hyvä? Tuossa mutkassa. Joo. Toi... Joo, ei jatka vaan vielä. Niin mä mietin, että onko se niinku tarkoitus, että on valmiiksi vai jalkautetaanko? Ei jalkauteta vielä, mutta jalkautetaan sen Alfa 1 viereen. Mutta ei mennä näkyviin tuonne Northiin enää. Mä jatkan vaan tietä pitkin vielä. Ei mennä ykkösen perään. Näet ees, että on isoimman kiven ajas sen oikealle puolelle. Iistä, pitun vaaroin. Tulee ääripäikää jostakin. Ei siinä äsken ei kyllä päällä näkynyt ketään. Se on aika iso alue. Onko se on miinakenttä? Joo, tässä on hyvä jalkautus. Kaikki ulos vaan. Jalkautus. Ulos. PPRP. Mihin sä haluun? Punainen Northeast. Punaisessa sitten. Sininen suojattaa East. Punainen katkaa Northi. Tää vuori vii Eastiin tossa seuraavissa puissa. Olet meillä kun partioista ajoissa? Joo, pistä tuolta. Eis menun kautta. Tää joo, pitää seuraa jos katsotaan. Joo, me jalkautettiin siellä. Räjähti jos. Ykkönen jalkautti tuohon ihan meidän pohjoiselle. Mitä räjähti ja missä? Sinä siellä oli kuuluhavainto jostain räjähdyksestä kaukaa Southeastillä tai Southwestissä. Westi. Punainen lähetään Northiin päin. Punainen lähtee Northiin. Seurataan tuota tietä, eli pysytään siitä 50 metriä oikealla. Ja sininen perä vaan. Kuulitsä ton, missä toi SPG oli? Siis saatko suora south?
South South Eastin miinaketta jossain vierellä, eli ehkä Sierra nelosesta etelä. Tulee punaisella SPG. Sinne otti tänne South Westiin suojaa, tulee vissiin SPGtä jostain. Mennään istiin, se kylä on tossa heti naamassa. Akatsa, että 7 tukit.
Se saattaa olla, että emme että liikutaan Eastiin, mutta kylä on jo tossa. Suoraan North East Select. Juoksee tuolla. Yke vaan, koko maahan ja ampumaan. Joo, mutta tästä on vaarallisempi mennä suoraan Northiin nyt. Jää vajaaksi. Meni mäen taakse. Vähän mut tulee nyt menee tonkki väen taks. Siinä ei kysyy mikä meidän sijainti on, ryhmän sijainti. Paketa vielä joku 10 metriä sille. Me ollaan MSR Freedom, West niin 100. Varmaan tulee RPG tai muuta. Sitten on SPG oikein ampuu. Mä vetäisin tästä pois. Onks after OK? Joo, on OK. Tuo kylä on aivan täynnä, siellä joka rakennuksessa vihollinen. Ei vaunut ihan munattu, ei ole mitään aseita. Tuodaan vaunu tähän punaisen taas. Sinisellä kontakti, south south west, ammutaan jonnekin meidän westiin. Täystäkää sinne sinne. Mun mielestä on muutama kertaa sanottu noomio, joka siellä ottaa tulta itteensä. Miks ne ampuu sit meidän southwestiin alamäkeen? No se on hyvä kysymys. Se sitten kukaan kukaan meidän yli se tuli. Ei, ne meni meidän alapuolelle tonne southwestin rinteeseen alas. Joo, voin todistaa paavoa myös. Sininen tähystys southwest west. Tiukat paikat tässä. Tästä on kyllä paska lähteä eteenpäin mihin. Arvaan selos. Kyllä. Selo. Tässä hordat sirykkeet kaikki ok. Valtti kunnon. Me ollaan kaikki kolme tässä kivellä. Siksi mä ihmettelin. Tuli yli, ote pitää saada kylään ennen sitä. Tää on sahtori pois siitä, sua ammutaan. No. Eli me pitää saada tuli yli, ote kylään ennen sitä me ei voida liikkua, piste. Ei oo mitään muuta vaihtoehtoja. Vaunu tänne punaisen asemiin. Siinä on tällä hetkellä vaunun vieressä. Mihin suuntaan punainen lähti vaunusta? Se on tää... Northeasti. Päätien suuntaisesti vaan. Kolman jälkeen rupeaa ampumaan Northeastin vihollisilla mäellä. Jaha, sininen on teistä southwestiin. Katsellaan vielä tonne meidän taakse southwestiin. Eli nyt kolmonen on siirtynyt meidän Northeastiin. Enää ei ole omia southissa. Eikä se ottaa suojaa enempää niin edelleen. Siis se vihollinen tulee kylää itäpuolella aika vahvasti nyt. Mä en oikein ymmärrä. Tuo on lamauttavaa tulta sinne. Häitä. Kylään. Kaksikerroksinen talo valkoisen savun vasen puoli siellä keskikerroksessa vihollista. Päästä liikkumaan. No niin, nyt on maali. Sinne, että pääs niitä aukeaa. Sahto saavutetaan väliin. Ei liikuta vielä. Niin on nyt siellä.
Sierra 4 itä. Joo. Sininen kyydissä. Punainen kyydissä. Joo, liikkeelle vaan. Tietä piti itä. Joo, oli aika kuusiset paikat. Mut huomatkaa, että yksikään ryhmästä ei kuollu, eikä ei saavuttu. Mulla on tommoista niinku lamauttavaa tulta, mutta se on ne. Siellä on kolmosessa kaatu aika monta, jos ne on. No, se ei ole pitänyt mennä siitä. Voi olla omiin. Vai no, ennen käy tuon omien päätöön, eli käy Heikkiseltä. Käänne vasemmalle. Käänne vasemmalle. Sinne monta. Kattoo. Joo, hyvä. Suoraan eteen vähän vasemmalle. Tässä seis. Jalkautus. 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 Punainen Northeast. Auto. Tahalto. Sautissa Skylinea ehkä jotain. Sininen saltti, täystys. Pahoitarkistotan alta. Se kaikki muut punaista hoitomasta tahdosta. No, tuon puskia. Meistä 100 metriä IED, varokaa sitä tietä, vaunu, varokaa tietä. On se. Toistatko vielä, missä se IED oli? Southeast, tien mutkassa, meistä noin 70 metriä on IED. Autan, että se on OK. Se on meidän takana se IED. Joo, kyllä. En näe sitä, mutta siellä se jossain. Tästä näin vain todella hitaasti. Sininen täällä pitelee vielä Southi ja Southeastin tämän takana. Joo, selvä. Vaunu, menkää sinne tuliasemiin ja tukekaa ykkösen liikettä. Vaunu, se vaikutetaan tuohon kolmikerroksiseen rakennukseen, siellä on vihollista. Punainen, eikö tossa Northissa on turvallista, niin seuraavat kivet. Ja sininen voi tulla nyt punaisen asemaan. Sininen liikkuu, Nortti. Tarvitaan sininen tähän mekin tukematta sitä liikkuu. Missä on? Mä oon muuta taloja tuolla. Tuli ylöpä sitä liikkumaan. Sininen tulee tähän meidän asemaan tukea todennäköisesti liikuntapunaisen kanssa. Sininen liikkuu 30 sekkaa siinä. Missä kohtaa? Ammutan taloa joku. Northwestissä taloihin tähtäimet. Koko asema takasuppressoin. Pipoiseen. No niin. Mennäkö yli? Sinne taitalaisuja johtiin.
Teillä on vaan palautta liittää, niin pitäkää sitä tulta yllä. Sinisen. Joo, pistää hortsi liikuttuna, tai sinisen. Onks kellään silmi, mistä toi sinkka tuli? Negatiivi. On suljettava. Noniin, sininen jää tukemaan, punainen lähetään northeastiin etenemään. Sininen koittaa tuki. Savutetaanko? Joo, voidaan savuttaa. Teillä oli jotain noit GL-jäkin. Me kyllä antaa merkin siitä, että me ollaan tulossa. Tässä kyllä aika iso aukeekin. Voitte pyrkii myös nortissa olevalle isolle kivelle. Se on tähän, jos teillä on savu tähän, jos tulee. Tulee jostain Northwestista, on punaisen asema. Punainen pystyy ehkä savuttaa itse ulos vielä siis pidemmälle Northiin tai sitten tarkeisiin äskeisiin asemiin. Mä ammun sitä savua sinne. Saatteko te maalattua Tracerilla, mistä se punainen ottaa sitä tulta, koska täällä polku ei näyttää liikkeelle sitä? En mä saa. Negatiivi, ne on jossain potshotteja sieltä ikkunoista, ei pysty kiinnittää mihinkään. Punainen ottaa irti istiinpäin. Se on hyvä ehkä Northwestista toi kivi. Jep. Joo, pyritään tonne Northwestiin päin. Joo, siinä on North. Aika lähellä on sitten talo, että näkyy yläikkunat. Päästään kyllä katvessa sen. Onks punaisella nyt
tuonne Kolkkasiistin kautta ja lähestytään tätä Northwestiin. Ollaan kohta varmaan Kolkkasiistin ulkopuolella. Nyt meitä ammutaan Northeastista kaukaa. Joo, pitäkää asemat siellä. Pyrkikää tukemaan sinisen tota, liikettä. Onks kylässä jo omia? Joo, tota... Sulualueella on omia. Ei se mulla mitään. Northwest, ensimmäiset talot on omia jo. Kuitti jo, siellä oli nimittäin liikettä. Jotenkin ottaa lähdet, jos... Lähtee noin Northeastin. Omia. Negatiivisin on tiellä, pääuralla. Suoraan meistä suuntaan 65, 300-400 metriä vielä sen jalkaväkiryhmä. Paunu, tukekaa tästä suoraan Northiin ja Northeastiin. Vittu, partioitteen maista. Vittu, tuo Savu on tommonen paska. Ryke. Joo. Suojatulta, tuossa on tuo päätie suunta, kompassi suunta, 70. Joo, kuule. Onks meillä niin, Northeastissa omiin? Mä yritän vetää ton haavoittuneen partioon. Northeastissa on punainen, mut sit kaukana on vihollista. Tonne joo. Vasemmalle puolella näistä sieltä. Joo. Joo, sä ettemäkin. Joo, ja kovaa suojatulta. Sinne vois nyt puskee tos 2 metriä eteenpäin syvänteen, se ottaa toi Northeast 100 metriä päin sanoma 2 kerran, että talo haltuu yrittää ainakin. Joo, se on se kohde, että lähdetään sinne päin. Sitten, jonne tulee nyt tohon syvänteen, se yrittää saada vähän suojaa. Arma Finland. Sinne liikkeelle vaan. Jees, Hortsi, kivi, kärkeen, Norttiin, talo haltu varovasti, jonne suoja. Mitäs tehdä irti, joku tästä nopeesti. Ootas mä ammun vähän granaattiin, niin tämän tietää. Punainen, pyrkikää Nordest, jos pääsette. Punainen sai partiojohtaja kaatunut. Pyrkää takamaan. Tuolla pitäisi olla vähän vaikutusta, niin... Tää on tuolla tyhjä. Sininen kakkoskerros haltuun, sillä ikkunasta... Joo, mennään tuossa hieman, onks sun savuja yhtään? Onks sun savuja? Ilmeisesti Unifor 2 nyt tää talo, eli okay. Se on tyhjä. Meillä on vielä vähän savu tässä jäljellä, nyt pitää vaan oikein juosta. No niin, sit on vaan sen... Yli vaan. Jonne ottaa tulla josta... Ehkä Northwestista taas ei oikein tiedä. Tuossa on Northwest tuossa edä siihenkin. Northwestissa on kyllä poistunut puolella vihollinen jalkaväki Singon kanssa ehkä. Siis Northwestiin tässä 2-kerroksessa talosta. Etäisyys. Arvio. Sen seuraavan talon kohdalla 100 metriä ehkä. Jonne sai 100 metriä seuraa talo kuitenkin. Jonne puskee nyt tosta Uniform 2 talosta Northwestin tohon reunalle, koittaa saada silmät tohon äskeisen seuraavaan taloon, joka on Northwest 100. Noin Northeast seuraavat pitäis kans tyhjentää. Onks punainen pääsemässä tänne taloille? Punainen on siellä alueen itäreunassa tulla sinne vesti. Northwest 50, 2-kerroksen talo. 2-kerroksen talo. Se on toinen vihollinen sitten. Ammu sinne. Onko toi? Just se, sinne vaan. Miten tähän granun heittimään saa lisää granuja? Pitäis olla R ihan. ADK:ta. Toi meidän selusta Southeast ei oo turvallinen sitten. Niin vittu, kun se on se vihollisen ryhmä tuolla sieltä Eastistä. Sahtor Paavo. Joo, kuule. Eastistä Asar Donutin suunnasta on tulossa vihollisen partio sitten, että se tappo ton meidän partiojohtavan aiemmin. Selvä. Yritetään sinisen kanssa niin Northeastiin päin. Vaunu käy kurkkaamassa sinne aukeelle Northeastiin. Vaunu, onks vaunussa noita kiväärikranaatteja? Joo, just. Ei oo.
paikka. Eiks meidän oma ryhmä nyt ole tuolla southwestissä? On. 25 metriä. Se on about siellä. Joo. Mä tästä näkis ainakin tuonne suojatattu east, jos se vihollisen partio tulee sieltä. Kyllä. Keskitytään sinne. Yes. Onks Ahtori kuollut? Näköjään. Onks jollain näkyy yhteyttä saa? Onks vihollista norttiin vestissä? Kyke. Joo. Norttiin vesti. Ilmeisesti onks vihollista. Näet, vittu, että mä oon ahas. Kato, voit, kato, jos sä oot kurkattua sinne silleen, että ei Eastissä näkynyt paljon mitään, vaan ampukona. Yks mua äsken. Ai Eastissä ampu. Nortissa on tommonen kolmikerroksinen talo, siellä on ovi auki, siellä on varmaan vihollissa yks ainakin juoksi sinne päin. Kuitti. Onko nyt jollain mahdollisuus ottaa sen johtoryhmästä? Tässä ryhmässä on vielä elossa. Josta Nord rykee. Pallo. Näkeekö joku mennä sitten sahtori kuole? Vihollista liikkuu ihan meidän vieressä, northwest. Northwest ihan vieressä. Pian toinen puoli. Tippu yks, oi vit! Hallu, herätys, eikö vit? Kumpa on siellä nukku? Joo, Allu ampu huti. Unlucky. Aika olis odottanut parempaa Allut siltä. Nyt heräs vissiin. Joo, se paikkasta. No niin, nyt on sun. No nyt aktiivinen. Nyt on kyllä mustalla kyllä. Olipa muuten perkele paukku. Vähän vantaraat. Kun se näyttää aika rikkinäisesti ennen puoleen. Oh, suuri aktiivisen näköjään. Kuski on niinku luukusta ulkana. Kääntynyt ulkona tohon. Ja ei ollut moksiskaan tosta vitun paakauksesta. Vähän korvissa vaan soija. Niitä kaatilla ei vaikutusta. No niin, kiveä vielä. Korean, miksi Vanilla Romu RPG? Ei oo Vanilla Romu. Tarkoituksella. Miksi toi on Vanilla Romu? Eikä oo. Se on Apexin RPG. Apex Romu. Ai niin, Apexin RPG Romu. Niin. No niin, loppuu valittaminen RPGstä. Kyllä. Et se oli toi vaunu, olis mukaan Vanilla Romu. Voitteks nyt Opforta? Mutta eikö tasapeliä alkaa, jos se kuolee? Ei, kyllä ei kohta halus. Tuolla on vielä pari indua. Linjojen takana, vähän jumissa. Vittu kuningatar Elisabetin tonne keskelle taistelukenttään ja tuhoaa kaiken. Kohde hallussa mennä. Kyllä hallussa. Ei oo kyllä mitenkään hallussa. Jaha, nyt vähän. Nyt infortelottaa. Mikä pistää? Jäi. Ei saanut. Kuka siellä riehuu? Parko. Antaa täällä laajallis. Parko. Mitenkä toi lasketaan, toi parkon tossa? Ai, DJ-tä osta. Mikä? Jampuun nää kylkeä. Siinä on varmaan käynyt niin, että se on lähtenyt ylittää muiden inforilloon ja sit se on jäänyt siihen niinku... Inforilla oli pari taistelijaa koko ajan selässä. Mitä perään. Katoppa siellä niin toinenkin partio inforia tuolla suunnassa north. Niin no. Ensi jos niputtaa sieltä niin kerkii. Joku ei vaan porukkaa kaa. Ei jos on yhtään tappua kuitenkaan. Chip sinne meni. Vanha ensi on tappanut mut. Tää helvetti, älkää nyt valittako, sä saatana hyvin snaippas mut. Nolla tappua. Jääkö mistä sen vuotaa kuivia? Se puhtaa. Eiks noita tapa yhdestä ihan toi? Sip! Ja sieltä tuli seuraava. Tullut 38. Joo. Uhuh. Oh, no niin, ei kedes tuo, ei kedes tiedä siitä. Tunteet pinnassa. Oh, sieltä takana oli nyt. Sniper. Sieltä. Pikku hiljaa tippuu.